Terve! Minä olen Liisa, minä asun Pietarissa Venäjällä ja opiskelen suomea puoli vuotta. Tänään minä haluan tutustua ja kerron 5 faktaa tietoja minusta. Let's go! Minä olen syntynyt Viipurissa. Se on kaupunki Suomen ja Venäjän rajalla. Viipuri oli ennen osa Suomea. Siksi joskus löytyi myös suomenkielisiä kylttejä. Lapsuudessa minä ja perheeni matkustimme Suomeen joka viikonloppuna. Viipurista Lappeenrantaan autolla me ajoimme 1 tunti. Minulla on paljon muistoja näistä matkoista. И сейчас мы добрались еще только до второго. Minä puhun englantia. And let me switch to English for a second. Yeah, I've studied it in school and we had like 5 English lessons a week. That's a lot for Russian school. When I graduated, I had a B2 level, but now it's of course lower, A2, maybe B1. Yeah, because I don't practice it that much. I think I have enough knowledge to watch YouTube videos and write comments. So yeah. Hyvä! Palataan Suomeen. Nyt minä olen freelancer. Siis будет жопа, конечно. Minä muokan videoita Venäjän bloggaille. Aikaisemmin se oli minun harrastus. Kun minä olin 18 vuotta vanha, minä tapasin hienon elokuvaohjaajan. Hän opetti minulle paljon. Pidin tehdä videota, siksi olen töissä siitä nyt. Minä en pidä saunasta. Toivon, että tämä ei estä minua lähtemästä Suomesta. Kuuntele minua. Minulla on terveysongelmia. Siksi lääkäri kielsi minulle käydä saunassa. Mutta minä olen saunassa pari kertaa. En voi istua pitkään. Ehkä kun olen terve, minä käyn saunassa useammin. Minulla on koira. Sen nimi on Persika. Se on 15 vuotta vanha ja se on eläkeläinen. Nyt näytän pari söpöä kuvaa ja videoita, mutta ennen minä haluan sanoa kiitos katsosta. Mutta ennen sitä minä haluan sanoa kiitos katsosta. Seuraa kanavani ja saat paljon mielenkiintoisia videoita. Haluan puhua kanssanne kommenteissa. Kerro lemmikeistäsi. Moi moi! Фу, тяжело. Vaikea! Se on tosi vaikea.